Haastan kaikki mukaan Voimaa vanhuuteen -työhön. Sen sijaan, että mummot keikkuvat keinutuolissa, heidän pitäisi vääntää rautaa salilla. Miksi ja kenelle Voimaa vanhuuteen -työtä tehdään? Voimaa vanhuuteen -kohderyhmä on kotona asuvat iäkkäät, pääosin yli 75-vuotiaat henkilöt, jotka eivät ole hoivapalvelujen piirissä ja joilla on alkavia toimintakyvyn ongelmia, yksinäisyyttä ja osallistumisvaikeuksia. Vuoteen 2040 mennessä yli 75-vuotiaita on lähes 500 000 ja heistä noin puolella on liikkumiskyvyn ongelmia. Juuri he saavat todellisen hyödyn voima- ja tasapainoharjoittelusta, koska hyvä lihasvoima on liikkumiskyvyn ja elämänlaadun säilymisen paras turva. Kun kroppa vanhenee, meissä tapahtuu monenlaisia muutoksia. Ikääntyminen vaikuttaa muun muassa aisteihin, ruoansulatukseen, hermolihasjärjestelmään ja hengitys- ja verenkiertoelimistöön. Liikkumiskykyyn vaikuttaa eniten lihasvoima ja lihasmassa. Refleksien hidastuminen, muutokset hermostossa ja hormonitoiminnassa sekä verenkiertoelimistön toiminta. Maksimivoima saavutetaan yleensä noin 20–30 vuoden iässä. Lihasvoima alkaa tämän jälkeen laskea hitaasti eli noin 1% vuodessa. Voiman väheneminen kiihtyy 50 ikävuoden jälkeen 1,5–2% vuodessa. Naisilla erityisesti vaihdevuosien aiheuttamat hormonaaliset muutokset kiihdyttävät lihasmassaa ja voiman vähenemistä. Riittävä lihasvoima on toimintakyvyn ja itsenäisen elämän edellytys. Se, mikä on riittävän lihasvoiman taso kullekin ihmiselle, on riippuvainen siitä fyysisestä ja sosiaalisesta ympäristöstä, missä ihminen elää. Esimerkiksi kaupungissa, kerrostalossa tai maalla omakotitalossa. Todellisessa elämässä lihasvoima ei heikkene tasaisesti iän myötä, vaan elämässä voi olla vaiheita, jotka johtavat nopeaan lihasvoiman laskuun. Tällaisia ovat esimerkiksi sairaudet, lääkitys tai vuodenlepo. Lyhytkin vuodenlepo johtaa dramaattisiin muutoksiin liikkumiskyvyssä, jos lihasvoiman taso ennen vuodenlepoon joutumista on alhainen. Reilun viikon vuodenlevon seurauksena jalkojen lihasmassasta voidaan menettää 1–2,5%. Lihasvoima heikkenee vielä huomattavasti enemmän, jopa 10–20%. Ikääntyneet usein myös vähentävät liikkumistaan heikentyneen toimintakyvyn seurauksena. Se johtaa helposti kiihtyneeseen heikkenemiskierteeseen. Siksi iäkkäät tarvitsevat lihasvoimaa varastoon. Entä millaisia hyötyjä ikääntyvien voima- ja tasapainoharjoittelulla on? Säännöllinen voima- ja tasapainoharjoittelu on superlääke ikääntymisen vaivoihin. Se parantaa lihasvoimaa, lisää lihasmassaa, kehittää tasapainoa ja vilkastuttaa verenkiertoa. Näiden lisäksi se parantaa mielialaa ja rohkaisee liikkeelle, vaikkapa tapaamaan ystäviä. Puolen vuoden nousujohteisella harjoittelulla 2 kertaa viikossa voidaan parantaa suorituskykyä yhtä paljon kuin sitä keskimäärin ikääntymisen myötä menetetään 1 vuosikymmenen aikana. Esimerkiksi voimaharjoittelulla voidaan lisätä lihasvoimaa 15–20%, eikä harjoitteluvaikutus ole riippuvainen sukupuolesta tai iästä. Ikä ei siis ole este nousujohteiselle liikuntaharjoittelulle. Liikuntaharjoittelua voidaan toteuttaa jopa yli 90-vuotiaalla menestyksekkäästi. Puolen vuoden kestävyystreenillä, esimerkiksi reippaalla kävelyllä tai pyöräilyllä, hapenottokyky paranee noin 10%. Tärkeintä ikääntyvän liikuntaharjoittelussa onkin voiman, tasapainon ja liikkuvuuden lisääminen sekä ripeä kävely riittävän kestävyyden kannalta. Ikääntyvälle liikunta on aina turvallisempaa kuin liikkumattomuus. Vahvat jalat vievät ulos ja ulkona liikkuminen onkin hyvinvoinnin kulmakivi. Ulkona liikkumisella on vahvoja terveysvaikutuksia. Se edistää psyykkistä ja fyysistä hyvinvointia sekä ylläpitää sosiaalisia suhteita.
Liikkumiskyvyn yhteys autonomiaan ja elämänlaatuun on kiistaton. Ihminen, joka on säilyttänyt liikkumiskykynsä, voi paremmin hallita omaa elämäänsä ja elää itselleen mieluisalla tavalla. Vaikeus liikkua ulkona puolestaan heikentää ikäihmisen osallistumista. Jos vanhoilta ihmisiltä kysytään, niin monet kuvaavat ulkona liikkumisen vaikeutuneen ja vaikeudet lisääntyvät juuri voimaa vanhuuteen -työn kohderyhmällä yli 75-vuotiailla. Luontoympäristössä liikunnan hyvät vaikutukset moninkertaistuvat. Ulkoilu virkistää aisteja, parantaa vastustuskykyä, vähentää stressiä, lisää mielen hyvinvointia, parantaa unen laatua ja tarjoaa D-vitamiinin lähteen. Ulkona tapaa myös muita ihmisiä. Kun satsaat voimaa vanhuuteen työhön, eli tarjoat mahdollisuuksia voima- ja tasapainoharjoitteluun sekä ulkona liikkumiseen, iäkkäät ihmiset ja me kaikki muutkin hyödymme. Kannattaa panostaa kotona kiikun kaakun pärjääviin ihmisiin. Se tuottaa suurimman hyödyn sekä heille itselleen että kunnalle. Voima- ja tasapainoharjoittelu on tehokkain yksittäinen keino ehkäistä kaatumisia. Yhden lonkkamurtuman ehkäisyn hinnalla palkkaisi yhden liikunta-alan ammattilaisen liikuttamaan iäkkäitä. Jo yhden murtuman ehkäisy tai laitospaikan lykkääntyminen on suuri säästö kunnalle. Liikunta on kätevä, pätevä ja edullinen tapa tuottaa hyvinvointia ikäihmisille. Liikuntaa voi järjestää edullisesti myös vertaisohjaajien voimin. Hyvä liikkumiskyky mahdollistaa elämästä nauttimisen ja siksi sitä kannattaa vaalia. Haastan kunnat ja kaikki toimijat mukaan voimaa vanhuuteen työhön. Tee hyviä liikuntatekoja ja tarjoa ikäihmisille yhdenvertaisia mahdollisuuksia liikkua.